Mä koitin soittaa, mutta sä et vastannut. Joo, mä olin Moosessa. Siellä oli muita, mä en voinut vastata. Okei. Ketä kaikki? Iida ja Tale ja Roni ja Janne. Onko jotain tapahtunut? Ei mitään. No hyvä. Ja hyvä, että sä et vastannut puhelimeen moitteessa. Mä ajattelin, jos kauttais tää. Ei, kun mä lupasin nähdä Iida. Me ei ole hängattu pitkään aikaa kunnolla, kun mä aina vaan sunkaan. Oot sä valmis? Niin siis, Kalle muutti tänne just alivuokralaiseksi. Moi. Me ollaankin nähty. Moi. Lähdetäänkö sitten? Niin saa pojat olla rauhassa. Kyllä sä tiesit, että Kalle tietää meistä. Joo, mä vaan säikähdin, että se on joku sun kaveri. Tai vaikka Iida. No oisinhan mä nyt sanonut, jos olisi joku, jota pitää varoa. Mä tiedän. Soita vaikka myöhemmin, kun on parempi hetki.